on sillanel ja jaka. Onko se käärme ollenkaan? Ja mä kysyn, hei anteeksi, oletteko te käärme? Mä en ole nähnyt ennen kaltaista nämä peliä. Ja hän sanoo, no ei todellakaan. Mä olen dinosaurus ja mä tulin teitä tänne katsomaan. Pitkiltä saatteen kaarataan. Ja mä kysyn, kuinka siellä teillä voidaan, kuinka kaukana olettekaan ja kuinka monta teitä on. No ihan hyvin me voidaan, on meitä aika paljon, on meitä maassa ja ilmassa ja meressäkin nesiui se sama nesi, minkä tekin tunnette. Sama Nessi, minkä tekin tunnette. Se on totta, se Nessi. Nyt mentävä on, ja palataan taas, kun sataan dinosaurus maassa on sateenkaari. Tämä on Mira Tuulen biisi, Mira Tuulen keksimä, Mira Tuulen idea. Moi moi!